Jaana, moi! Ja kattokaa, vähän on karkkilassa valkosta. Ihan pikkusen, mutta on kuitenkin. Eli oikein hyvää itsenäisyyspäivän jälkeistä aikaa. Vielä ehtii lähettää joulukortteja. 12. päivä oli se päivä. Eli niitä löytyy meiltä. 3 korttia 2 eurolla. Täällä on ehkä vähän erilaisia kortteja, toivon. Ja täällä on myöskin nyt sit näitä lapsille sopivia. Eli löytyy Disney-aihetta, Nallepuhia. On vähän tämmöistä erilaista. Löytyy myöskin Muumifaneille hyvää joulua kortteja. Sitten Ile toi mulle tarjottimia ja kahvia. Niin tehdään näistä tämmöisiä settejä. 30 siis lähtee tarjotin, suklaa ja joulukahvi. Aika hieno tuliainen. Aikuiseen makuun sanoisin kerrankin. Lelukaupasta aikuiseen makuun tuliaisia. Sitten vielä, jos joku kaipailee pienille täytettä joulukalenteriin, niin täällä on nyt tämmöisiä 6 euron korviksia tuolta Verstaalta. Tosi söpösiä. Fimomassasta tehtyjä. Tuommoisia. Ja toki menee joululahjaa paketteihinkin, mutta varsinkin niihin joulukalentereihin. Ja niitä ihania Kitin kortteja löytyy myöskin 1 euron kappale täältä. Ja hei, Ile toi myöskin omia korttejaan. Eli Ilen kortteja saa nyt myöskin meiltä. Pitäisi olla nyt kaiketi kaikkia mahdollisia kuoseja. Niitäkin saa nyt minulta. Ja sitä Ilen hyvää suklaata, olen sitä nyt jo kehunut, sekä niitä karkkilakalentereita. Niitäkin löytyy. Ja sitten jos itse on vielä kalentereita tekemässä, tai joulupukkeja, pukinpäitäkin löytyy, kranssipohjia vielä löytyy. Löytyy vielä noita, jos on tekemässä karkkikuusia. Ja tonttulakkeja löytyy. Sitten leluja on nyt tullut kovasti. Tuli Nerfiä. Nerfistä tuli Delta Trooperia, mikä oli ainakin niissä lehdissä. Tuli tuota Nitroa, eli mikä ampuu siis noita autoja. Ne oli semmosia aika pehmosia, kokeilin siis semmoista vähän softiksen oloista. Sitten tuli tätä Nightlight-autorataa. Sanoisin, että tää oli aika makeen oloinen. Eli siis näissä on valot. Ihan perusparkkihallia. Se on nyt aika monen pojan unelma. Sitten tosiaan noita ruoanlaittovälineitä sekä tuommoista pienen rakennusmiehen tai naisen rakennushenkilön sarjaa, työpöytää, pelejä, twisteriä, arvaa kukaa. Ja taikahiekkaa on myöskin nyt. Autoja on jo jonkun verran mennyt, ja kuten silloin jo jossain videossa sanoin, niin se vene on nyt kovastikin kortilla. Että noita autoja tuntui vielä tukussakin olevan, mutta niitä veneitä ei nyt enää löytynyt. Frozenlinnan tarjousta jatkoin vielä sieltä helinäpäivältä. Eli Frozen, kun niitä jäi, niin, eli Frozenlinna on nyt edelleenkin sen 50, niin se on kyllä tosi edullinen, mikäli se on jollain pienellä prinsessalla tai prinssillä toivelistalla. LOL-palloja löytyy vielä, mutta veikkaan, että ne tulee loppumaan jossain vaiheessa. Näyttäisi siltä, että se on tän joulun hitti. Ja hei, Puttyä on täällä taas. Se oli ainakin kesällä se aika kova juttu. Rubikin kuutioita on, jos ne löytyy nyt jonkun listalta. Samoin niitä 1000 palan palapelejä. Niitäkin on. Hei, laittakaa viestiä, tulkaa käymään. Tänään on toripäivä. Olemme täällä tänään ja huomenissa. Ja sunnuntaina sitten siellä pakarilla joulun taikaa. Nähdään, moi!